Moi. Moi, Mikäs sun nimi on? Riikka Linjama. Ja mikäs paja tää on? Tämä on tämmöinen reilun kaupan puuvillavaatteiden paja, tai oikeastaan kaikkien puuvillavaatteiden, mistä ne vaatteet on tullut tänne. Eli siis täällä selvitetään vaatteiden Vaatteiden alkuperää ja mitä myöskin puuvillavaatteille, miten ne on tehty, kuinka paljon vettä tarvitaan ja minkälaisia ehkä ympäristöhaittoja ja ongelmia niiden valmistamisessa on. Ja täällä näyttää olevan joku arvontakin. Mitäs tässä arvot on? No tässä arvotaan reilun kaupan jalkapallo ja sitten myös sellainen reilun kaupan herkkukori. Eli jos arvaa tuommoisia vaatemateriaaleja tuolla meidän tehtäväkäytävässä, niin palauttamalla sen lapun sitten voi osallistua tähän arvontaan. Joo. No nyt kun on tää vesiteema, niin miten tää vesi liittyy sun elämään? No vesi liittyy tietenkin tämän pajan elämään sillä tavalla, että erityisesti olemme kiinnittäneet huomiota siihen, miten paljon puuvillaan tarvitaan vettä, miten paljon sen viljelyyn tarvitaan vettä ja mitä ehkä vaihtoehtoisia materiaaleja olisi, jotka ei tarvitsisi niin paljon vettä eikä kuivattaisi sitten järviä ja muutenkin tällä tavalla. Joo. No, kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Moi.